Tervetuloa seuraamaan videota, joka tulee valtavan paljon myöhässä. Mä veikkaan, että ikinä ei ole tehty näin myöhään Veikkausliigan paras joukkuevideot. Kausihan päättyi joku tyyliin 3 viikkoa, ehkä jopa kuukausi sitten, ja mä en oo saanut tätä aikaiseksi, mutta parempi nyt kuin ei milloinkaan. Ja tässä te näette mun luoman graafin sille, mitä me tänään tullaan tekemään. Mä oon kasannut tosiaan Veikkausliigan parhaan pelaajajoukkueen ja oon yrittänyt valita mahdollisimman monesta jengistä pelaajia. Se ei ole ollut hirveän helppoa, sillä toi sarjataulukko oli todella jakaantunut. Sen takia mä oon joutunut ottaa myös 3 penkkipelaajaa, sillä oli tosi vaikea valita, ketkä tähän jengiin oikein menisi. Mutta ei muuta kuin lähdetään videopariin. Mä lätkäsin tohon suoraan noin mun 3 penkkipelaajaa, jotka tällä kertaa olisi ihan hyvin voinut olla joukkueessa, mutta tällä kertaa valitettavasti ehkä noin pienestäkin. En mä tiedä, näettekö te kuinka, mutta noin pienestä. Siellä on VPSn oikea laitapuolustaja Reid, siellä on Oulun hyökkääjä Koffey ja tietenkin yleismies Peltola, josta mä oon tykännyt hirveän paljon. Kaveri on pelannut maajoukkueessa Frankfurtia vastaan, U21, siis jäätävä kone, ja veikkaankin, että tossa on meille siis loistava toppari tulevaisuus maajoukkueeseen. Mutta nämä kaverit ylös tällä kertaa penkille, ei mitään sen ihmeellisempää, olivat aivan loistavia, ja haluan nähdä kaikki ehdottomasti ensi kaudella Veikkausliigassa, mutta lähdetään nyt tuon ykköskokoonpanon pariin. Maalivahdiksi mä oon valinnut tietenkin KuPSin loistavan muurin, eli Gradelin. Kaveri on vuodesta toiseen aivan uskomattomalla tasolla, ja mä veikkaan, että ainut kaveri, joka olisi voinut haastaa häntä, olisi ollut Niki Mäenpää, jos olisi pelannut koko kauden klubilla ja pysynyt tietenkin täysin ehjänä vielä sen kauden. Mutta siis en laittaisi ketään muuta. Gradel ansaitsee ehdottomasti paikkansa tossa, ja ensikin vuonna, koska pitkä sopimus, niin aika pitkään itse asiassa tulee dominoimaan Veikkausliigan maalivahtitilastoja. Puolustuslinjaan on valinnut hiukan yllättäen, tai en edes tiedä onko hiukan, mutta moni teistä ei olisi laittanut, Seth Saarista, KuPSista. Ja oikea laitapuolustaja, tosi vaikea paikka ylipäätään, oli tosi vähän pelaajia, jotka tonne olisi voinut laittaa. Ehkä joku olisi jopa voinut laittaa jollain sairaalla tavalla Sojerin, mutta mä päädyin tällä hetkellä Saariseen, tai tällä kertaa. Kaveri teki hyvin tehoja, mutta ennen kaikkea oli tuossa KuPSin alkukauden hyvin sekavassa tilanteessa, jossa ei löydetty sitä peli-identiteettiä. Aika tärkeä, tai oikeastaan todella tärkeä osa. Ja en ihmettelisi, jos Reid olisi voinut olla tilalla. Nyt mentiin tällä. Ja sitten vielä Juhani Pikkarainen, kaveri siirryi nyt Ilvekseen ihan ansaitusti hiukan isompaa seuraa, vaikka VPS nyt onkin aivan loistavassa vireessä ollut pitkään. Pikkarainen on sellainen toppari, josta vaan olettaa jo tällä hetkellä, että kaveri tulee pelaa hienon uran Veikkausliigassa, tulee taistelee todennäköisesti mestaruuksista, ja ylipäätään uskomattoman hieno story. Siis nouset ihan parissa kaudessa Veikkausliigan top-puolustuseliittiin. Muita pelaajia puolustukseen mä oon valinnut hiukan yllättäen, oho, nyt tuli vähän spoilereita tonne keskikentän puolelle, mutta mä oon valinnut hiukan yllättäen myös Hernandezin Hongasta. Pitäähän nyt antaa tunnustusta seuraalle, joka päästi melkein vähiten maaleja koko Veikkausliigassa tällä kaudella. Hongasta nyt oli pakko olla joku, ja ehdottomasti Hernandez, ei muita vaihtoehtoja ollut oikeastaan. Ollilla vasemmalla laidalla, no, mitä nyt sanomista, maajoukkueessa pelejä, Euroopassa pelejä, Veikkausliigassa, todella paljon tehoja ja pelejä. Taisi itse asiassa olla jopa HJK:n tokaksi paras pistemies, joten ansaitsee ehdottomasti olla tuo vasemmalla. Mä vähän mainitsinkin, tai spoilasin, Haarala, oikea laitahyökkääjä, keskellä Bashkirov, Jyry, ja vasemmalla sitten kuka muukaan kuin Topi Keskinen. Haarala oli myös sellainen, että siihen olisi voinut laittaa monia muita pelaajia, koska tällä kaudella meillä oli todella vähän siis hyviä oikeita laitahyökkääjiä. Joka vuosi on aina yhdestä pelipaikasta kauhean pula, ja tällä kaudella se oli oikeat laitahyökkääjät, tai niin kuin tässä tilanteessa oikeat keskustan laitahyökkääjät. Haarala nyt teki tehoja, oli Ilvekselle uskomattoman tärkeä, ja ketä ihmettä saisit laittanut? Kerro ylipäätään kommenteissa sun joukkue, mua kiinnostaa se todella paljon, ja muista antaa noottia, kenen ei todellakaan pitäisi olla täällä, ja kenen pitäisi, muista kertoa. Keskikenttä on sitten pikkusen helpompi selittää, Bashkirov,
koko kauden yksi parhaista pelaajista aivan ylivoimaisesti. Kanto vepsuu silloin, kun he tarvi sitä, ja sitten kun eivät enää tarvinneet, oli tosi tärkeä palanen sen hyvän peliformin ylläpitoon. Ylipäätään toivon tosi kovasti, että viihtyy Suomessa mahdollisimman pitkään, niin hieno pelaaja ja oikein hauska persoonakin, mitä noista haastatteluista on saanut oikein tietää. Sitten hänen vieressään Tommi Jyry, varsinkin alkukaudesta aivan loistavasti pelannut nuori kaveri, pääsi lyömään ekaa kertaa läpi Veikkausliigas urallaan ja mun mielestä, vaikka loppu oli heikko, ansaitsee olla joukkueessa sen loistavan alkukauden takia. Ja pitääkö perustella? Ei pidä. Topi Keskinen vasemmalla. Siis kaveri voitti käytännössä kaiken. Vei klubin Eurooppaa, Suomen mestaruus ja mikä tärkeintä, varsi pelaajapalkinnon. Kyllä, kaveri oli vuoden varsi pelaaja ja vaikka se kuulostaa pahalta, niin sitä se ei ole. Kriteerit voit käydä katsoa esimerkiksi Varsin Instagramista, jossa Keskiselle kruunattiin tämä titteli. Mutta nyt ei puhuta kauden tärkeimmästä palkinnosta, eli varsipalkinnosta, vaan me puhutaan siitä, miksi Keskinen on täällä. Kauhean viihdyttävä. Se on mun mielestä jo riittävä syy olla täällä. Pitkästä aikaa meillä on Veikkausliigas hyökkääjä, joka ei pelkää haastaa, joka on todella nopea ja ennen kaikkea röyhkeä hyökkäyksessä. Niitä on niin harvoin ja varsinkin suomalaispelaajia, että pelkästään sen ansiosta ehdottomasti joukkueeseen. Ja hyökkäykseen. Mä en usko, että hän olisi voinut laittaa ketään, no ehkä Moreno SJK:sta, mutta toisaalta onhan nämä nyt kovia nimiä. Peter Michael ja Bojan Radulovic, kahden loistavan seuran hyökkääjät. Kupsist ei voinut edes harkita ketään, mun mielestä oli niin kaukana kuin mahdollista, ja nämä kaverit ansaitsee tämän ehdottomasti. Minkä takia? No, vaikka Michaelilla oli vaikea alkukausi, pystyi silti tekemään valtavan määrän maaleja, ja mikä tärkeintä, todella tärkeissä peleissä. Kaveri oikeastaan loisti niissä. Radulovicilla vähän sama juttu, kaveri teki maaleja silloin kun tarvittiin ja ennen kaikkea hän nimenomaan teki niitä maaleja. HJK:ssa kukaan muu ei siihen kyennyt ja sen takia oli hirveän tärkeää, että siellä on yksi kaveri, joka tekee täpin maalit, pilkkumaalit, kaikki tällaiset perusasiat ja sen ansiosta HJK pystyi sitten voittamaan mestaruuden ja juhlii sitä tälläkin hetkellä todennäköisesti, koska eihän ne ikinä siitä tarpeekseen saa. Mutta tässä se on mun Veikkausliigan kauden joukkue. Kerro kommenteissa, miltä sun jengi näyttää, jos sä enää edes muistat, siitä on jo todella kauan, mutta ei se haittaa, muista kertoa se. Ja koska mä oon niin oikeassa, että mun ei tarvi perustella teille edes tätä, tää on ainut oikea vastaus, mä myös oletan, että te ootte samaa mieltä. Mutta kiitos tosi paljon, että katsoit, nähdään ensi videon parissa. Muistakaa seurata majupelit loppuun, ei enää pitkään, niin sit ollaan talvitauolla ja kontentti tulee epätasaisen tasaisesti. Hei hei. We are.